Tervetuloa kaikille Jyväskylän ammattikorkeakoulu ammatillisen opettajakorkeakoulun hakuinfoon. Ja tämä hakuinfo koskee nimenomaan meidän jatkokoulutuksia, eli ammatillisen erityisopettajan koulutukseen ja opinto-ohjaajan koulutukseen kiinnostuneita tai teille tuota niin infoa. Mä oon Katariina Jouhiaho, opinto-ohjaaja, ja kerron tässä alkuun teille yleisiä yhteisiä asioita hakuun, valintaperusteisiin, aikatauluun liittyen. Sitten meillä on meidän kouluttajat täällä paikalla, eli Pirjo Hanninen opinto-ohjaajan koulutuksesta ja Leena Selkivuori erityisopettajan koulutuksesta kertomassa sitten tarkemmin, mitä ne meidän opinnot pitää sisällään. Ja sen lisäksi meillä on ilo kuulla meidän erkkaopiskelijaa, eli Niina Martikaista. Hän on verkon kautta linjoilla, eli hän parhaillaan tekee meillä erityisopettajaopintoja. Hänelle voitte esittää myöskin kysymyksiä siitä, että no, hän kertoo, minkälaista opiskelua meillä on, mutta jos jotakin semmoista erityistä, mitä haluatte kysyä, niin voitte myös hänelle esittää kysymyksiä. Hakuaika on menossa, päättyy ensi viikolla 23. päivä torstaina kello 15. Ja haku tapahtuu tuolla opintopolku.fi-osoitteessa. Kannattaa vierailla tuolla opintopolun sivustolla kuin myös sitten meidän verkkosivuilla. Eli sieltä löydätte paljon infoa niin hakuun liittyen kuin sitten ihan meidän koulutuksiin liittyen. Meillä täällä JAMKin ammatillisessa opettajakorkeakoulussa on tarjolla ammatillinen opettajan koulutus ja sitten tosiaan jo opettajille jatkokoulutuksena erityisopettajan koulutus ja opinto-ohjaajan koulutus. Sen lisäksi meillä on hyvin vilkasta täydennyskoulutus- ja palvelutoimintaa, eli erilaista opetustoimen henkilöstökoulutusta, tilauskoulutuksia ja asiantuntijapalveluita tarjotaan myös eri yhteisöille. Hakijamäärät aina kiinnostaa, eli tässä on viime vuoden haun hakijamäärät kaikkien opekorkeiden osalta. Eli meitähän on 5 ammatillista opettajakorkeakoulua Suomessa. Ja tässä erityisopettajan koulutukseen hakeneiden määrät näkyy oranssilla. Ja siellä Haaga-Heliassa pikkasen reilu 100 hakijaa ja Hämeenlinnaa meille 90 suurin piirtein ja sitten Tampereelle oli 52 hakijaa. Opinto-ohjaajan koulutuksen hakijamäärät näkyy harmaalla, eli Hämeenlinnaan pari enemmän kuin meille, eli noin 150, Ouluun 130, Haaga-Heliaan vähän alle 100 niin kuin Tampereellekin. Eli Oulu aloittaa aina vuorovuosin opinto-ohjaajan koulutuksen tai erityisopettajan koulutuksen, ja viime haussa Oululla ei ollut erityisopettajan koulutusta sen vuoksi heiltä sit nuo luvut tuosta puuttuu. Hakijamäärät ja paikkamäärät, eli tosiaan meillä ammatillisen erityisopettajan koulutukseen viime haussa oli 50 paikkaa ja hakijoita oli 91, eli pikkasen reilu puolet sai opiskelupaikan. Opinto-ohjaajan koulutukseen hakijoita oli se 151 ja valittuja opiskelijoita 40, eli siinä pikkasen enemmän hakijoita, eli vähän vaikeampi saada opiskelupaikka. Koskaan ei voi ennakolta ennustaa, minkälaisiksi hakijamäärät missäkin haussa muodostuu, eli sinänsä ei kannata näistä luvuista välittää. Eli aina kannustan siihen, että jos vain hakukelpoisuus täyttyy ja vaikka näyttäisi, että pistemäärä ei kovin korkeaksi nouse, niin aina kannattaa hakea, koska koskaan ei tosiaan tiedä, että minkä verran hakijoita on ja varsinkin, että minkälaisiksi ne pisterajat sitten kunakin vuonna muodostuu.
No sitten ihan muutama sana hakukelpoisuudesta. Eli olen jo muutamaan otteeseen tässä sanonut, että tämä on jatkokoulutusta niin ammatillisen erityisopettajan kuin opinto-ohjaajan koulutuksenkin osalta. Eli se pedagoginen kelpoisuus täytyy siellä taustalla olla, kuin myös korkeakoulututkinto ja riittävä määrä sitä oman ammattialan kokemusta. Eli siinä hakulomakkeella teistä osa on varmaan sen jo täyttänytkin, mutta jossain vaiheessa, kun sitä ehkä täytätte, niin tulee vastaan se, että teiltä kysytään, että oletko suorittanut pedagogiset opinnot, ja kun vastaat, että kyllä olet, niin kysytään, että ammatillisessa opettajakorkeakoulussa vai yliopistossa. Ja tämä me tosiaan kysytään sen takia, että tarvitaan se pääsääntöisesti 3 vuoden oman alan työkokemus, eli korkeakoulututkintoa vastaavalta alalta. Ja te, ketkä olette yliopiston puolella suorittaneet pedagogiset opinnot, niin meillä ei ole tietoa siitä, että onko teillä siitä teidän pääaineesta se vähintään 3 vuoden ammattialan kokemus. Kyseessä ei siis ole opetuskokemus, vaan nimenomaan ammattialan kokemus. Eli jos olet vaikka terveystieteiden maisteri, pääaine, hoitotyö, niin sulla pitää olla hoitotyöstä 3 vuoden työkokemus. Ja sitten sen lisäksi yhtenä kelpoisuusehtona ammatilliseen erityisopettajan koulutukseen on vähintään 5 kuukauden päätoiminen opetus- tai ohjauskokemus ammatillisesta oppilaitoksesta tai ammattikorkeakoulusta. Ja tämä tulee ihan siitä, että kun meiltä ammatillisen erityisopettajan kelpoisuuden saa nimenomaan sinne ammatilliselle puolelle, niin on tämmöinen kelpoisuusehto laitettu. Jos teistä joku on viime vuonna hakenut, niin tämä kuukausimäärä oli vähintään 6 kuukautta, nyt se on vähintään 5 kuukautta. Ihan siitä syystä, että jos on elosyyskuussa aloittanut ammatillisena erityisopettajana, niin on mahdollisuus jo sitten tämän vuoden haussa hakea. Ja tosiaan näistä kelpoisuuksista ammatillisessa erityisopettajan koulutuksessa kelpoisuus tulee nimenomaan sinne ammatilliselle puolelle, eli erityisen tuen ja vaativan erityisen tuen tehtäviin. Ja sitten taas opinto-ohjaajan koulutuksesta meiltä saa kelpoisuuden toimia opinto-ohjaajana kaikissa koulumuodoissa. Eli myöskin sinne perusopetuksen opoksi saa kelpoisuuden. Sitten nämä aloituspaikatkin kiinnostaa, eli olen tähän koonnut kaikkien opekorkeiden aloituspaikat. Meillä on ammatillisen erityisopettajan koulutukseen JAMKissa 40 paikkaa, joista 5 on kiintiöity tekniikan ja liikenteen opettajille. Eli tarkoittaa sitä, että vähintään 5 tekniikan ja liikenteen alan opettajaa pääsee meille erityisopettajakoulutukseen. Ja nämä kiintiöt on kaikilla opekorkeilla tuonne tekniikan ja liikenteen alalle ihan siitä syystä, että siellä erityisopettajan tarve on kaikkein suurin. Eli tällä varmistetaan se, että koulutukseen pääsee ja sitten sinne oppilaitoksiin valmistuu erityisopettajia tekniikan ja liikenteen alalle. Opinto-ohjaajan koulutukseen meillä on 50 paikkaa, eli kun Oulussa tänä vuonna ei ole opokoulutusta, niin meillä on 50 paikkaa. Sitten taas ensi vuonna, kun Oulussa ei ole ERKKA-koulutusta, niin meillä on ERKKA-koulutukseen todennäköisesti 50 paikkaa. Eli me vaihdellaan tuota 40 ja 50 vuorovuosina. Sanoin tuossa alussa, että valintaperusteisiin kannattaa käydä tutustumassa joko meidän nettisivuilla tai sitten siellä opintopolun sivuilla. Eli hakuhan menee sillä tavalla, että ensin tarkistetaan hakijoiden hakukelpoisuus. Jos on hakukelpoinen hakija, niin sen jälkeen hakemus pisteytetään. Ja tässä on ensin opinto-ohjaajan koulutuksen valintaperusteet, eli ne ansiot, mistä niitä hakupisteitä on mahdollista saada.
En ihan seikkaperäisesti käy niitä tässä läpi, mutta kannattaa tosiaan sieltä valintaperusteista ne käydä tutkimassa ennen kuin hakemusta täyttää. Eli nyt kun hakuaika päättyy ensi viikon torstaina 23. päivä kello 15, on tärkeää, että te olette täyttänyt sen hakemuksen kello 15 mennessä. Eli kello 15.01 ei hakemuksen tallentaminen enää onnistu, eli olkaa huolellisia sen asian kanssa. Ja joka vuosi valitettavasti käy niin, että meille joitakin puhelinsoittoja tulee sen kello 15 jälkeen, että yritin tallentaa, mutta se ei enää onnistunut, niin se ei tosiaan enää onnistu, kun kello lyö 15. Ja sitten teillä on viikko vielä aikaa tallentaa teidän liitteitä sinne hakemukselle. Eli tärkein on se, että hakemus on tehty 23. kello 15 mennessä, mutta sitten liitteitä voi liittää sinne hakemukselle viikon eteenpäinkin. Eli 30. tammikuuta kello 15 mennessä täytyy liitteet olla hakemuksella. Opinto-ohjaajan koulutuksen valintaperusteet, pisteitä. Haussa on mahdollista saada ensinnäkin oppilaitoskokemuksesta, ammatillisesta koulutuksesta tai korkeakoulusta. Eli ammatilliseen koulutukseen me katsotaan tässä haussa kuuluvaksi ammatillinen oppilaitos, ammattikorkeakoulu ja sitten myöskin yliopisto. Eli jos olet näissä oppilaitosmuodoissa toiminut joko opettajana tai sitten erilaisissa asiantuntijatehtävissä, eli esimerkiksi koulukuraattorina, koulupsykologina, ammatillisena ohjaajana tai oppisopimuskoulutuksen tarkastajana, niin sulla on mahdollisuus tästä pisteytyskohdasta saada hakupisteitä aina 5 pisteeseen saakka. Eli siellä on pistehaarukat 0-5. Sitten on ihan puhtaasti opinto-ohjauksen kokemus oppilaitoksesta ja tarkoittaa nimenomaan sitä opinto-ohjaajan työtä. Pääsääntöisesti niin, että sinun tehtävänimike on ollut opinto-ohjaaja tai on parhaillaan opinto-ohjaaja, mutta se nimike voi olla myös joku muu nimike, kunhan sinun työsuunnitelmaan on eritelty opinto-ohjauksen tunnit. Eli tässä kohti esimerkiksi siellä valintaperusteissa sanotaan, että opinto-ohjauksen kokemusta tässä meidän haussa ei ole luokanvalvojana, ryhmäohjaajana, tuutoriopettajana ja niin edelleen toimiminen. Eli katsotaan, että tämän päivän opettajan työhön se ohjaaminen kuuluu niin kiinteänä osana, että ei puhuta siinä kohti opinto-ohjauksesta, vaan tässä meidän haussa haetaan erityisesti sitä, että on jo sitä opona toimimista. Ja monia se ihmetyttää, että miksi näin, että nythän vasta ollaan hakeutumassa opokoulutukseen. Mutta peruste on se, että epäpätevinä opoina toimii aika paljon ihmisiä ja heidät tietenkin sit halutaan saada kelpoisiksi sinne oppilaitokseen. Ja sen vuoksi tämä kolmas pisteytyskohta, opinto-ohjauksen kokemus ammatillisesta koulutuksesta 1.1.2018 jälkeen, tuottaa vielä 5 pistettä. Ja sitten tietenkin, kun meiltä saa kelpoisuuden kaikille kouluasteille, niin te, jotka esimerkiksi siellä perusopetuksen puolella työskentelette, niin teille saattaa tulla semmoinen fiilis, että tässä nyt suositaan niitä, jotka siellä ammatillisella puolella toimii. Se on ihan totta, koska me ollaan tosiaan ammatillinen opettajakorkeakoulu ja ammatillista opinto-ohjaajan koulutusta kuin myös erityisopettajan koulutusta järjestetään. Eli pieni etulyöntiasema heillä toki on näiden pisteiden perusteella. Mutta sitten fakta on myöskin se, että jos meille 50 valittiin viime vuonna opokoulutukseen, niin alle puolet on semmoisia, kenellä tuota opinto-ohjaajan kokemusta on, että se ei sinällään ole mikään kriteeri tulla valituksi, vaan näitä hakupisteitä on mahdollista kerätä myös muista ansioista.
Eli nyt ei missään nimessä saanut säikähtää tätä puheenvuoroa, että jos ei ole opinto-ohjauksen kokemusta tai oppilaitoskokemusta ammatilliselta puolelta, niin en voi tulla valituksi. Totta kai voi tulla, jos sulla on muitakin ansioita, mistä pisteitä on mahdollista saada. Ja näitä muita mahdollisuuksia erityisesti on muu ohjaustyön kokemus, eli jos sulla on koulutus- ja urapolkuihin liittyvää ohjaustyötä jostain muualta kuin koulutusorganisaatiosta, eli esimerkiksi ammatinvalinnan ohjaajana toimiminen vaikkapa TE-toimistossa tai sitten nuorten työpajoissa toimiminen. Nämä on tässä nyt esimerkkeinä. Ja sitten kaikki tasapuolisesti, jos ei työolosuhteita voi kauheasti muokata, niin kaikki voi ohjauksen koulutusta suorittaa. Eli haussa huomioidaan 1.1.2013 jälkeen suoritetut ohjauksen koulutukset. Ja esimerkkeinä on erilaiset ohjausmenetelmäkoulutukset, ryhmäohjaajakoulutukset, ohjauksen järjestämiseen, nivelvaiheen ohjaukseen liittyvät koulutukset, myöskin monikulttuurinen ohjaus, uraohjaus, työnohjaajakoulutukset. Eli hyvin laajasti erilaista koulutusta, mutta sen pitää olla nimenomaan sieltä ohjauksen puolelta. 24 pistettä on maksimipistemäärä, mutta esimerkiksi viime haussa meille muistaakseni tultiin 7,5 pisteellä. Eli ei kannata tosiaan säikähtää sitä, että vaikka ne omat pistemäärät näyttäisi aika alhaisiltakin tuohon maksimipistemäärään verrattuna, niin aina kannattaa hakea, kun vaan hakukelpoisuus täyttyy, koska tosiaan te hakijat muodostatte ne pisterajat, eli sitä me emme voi täällä päässä ennakolta ennustaa, että minkälaisiksi ne pisterajat muodostuu. Sitten ammatillisen erityisopettajan koulutuksen valintaperusteet. Tuossa kurkkasin, että kuinka moni teistä oli Erkka kiinnostuneita ja Opo kiinnostuneita, niin aika lailla tasan taitaa mennä, että teitä molempia on siellä linjoilla ja hyvä niin. Erityisopetuksen kokemus. Se voi olla mistä oppilaitoksesta tahansa ja nimenomaan sitä erityisopetuksen työtä. Sun ei ole tarvinnut toimia erityisopettajan nimikkeellä, mutta kunhan sinun ryhmässä on ollut erityistä tukea tarvitsevia opiskelijoita. Silloin voit sen kokemuksen laittaa tähän. Sitten ihan vastaavasti, niin kuin tuossa opinto-ohjaajan koulutuksen puolella oli, että jos sulla on ammatillisesta koulutuksesta, eli ammatillisesta oppilaitoksesta, ammattikorkeakoulusta tai ammatillisesta erityisoppilaitoksesta 1.1.2018 jälkeen vähintään 5 kuukauden kokemus opettajana, niin silloin on mahdollisuus vielä 5 pisteeseen. Sitten on ohjauskokemus erityistä tukea tarvitsevien parista, eli kasvatukseen, koulutukseen liittyvä ohjaustyö muista kuin erityisopetuksen tehtävistä. Ja muutama esimerkki tässä on työpajat, kerhotyö, asuntolat ja erilaiset järjestöt. Ja tässä kohti sitten meillä paljon on hakijoissa ammatillisia ohjaajia, eli he ei toimi ammatillisina opettajina, mutta he toimii ammatillisina ohjaajina. Ammatillisissa oppilaitoksissa niin he voi laittaa sen ohjauskokemuksensa tähän kohtaan, että he eivät ole erityisopetuksen tehtävissä, niin he ei voi laittaa sitä kokemusta tuonne erityisopetuksen puolelle, vaan he voivat laittaa sitten sen kokemuksen tähän ohjauskokemuksen kohtaan. Sitten erityispedagogiikan perusopinnot, 25 opintopistettä tai entisen Approbatur-arvosanan mukaisesti 15. Jos olet suorittanut ne kokonaan, niin oikeuttaa
5 hakupisteeseen, mutta pisteitä on mahdollista saada myöskin sit keskeneräisistä erityispedagogiikan perusopinnoista. Eli jos olet suorittanut 15 opintopistettä, saat 3 hakupistettä, ja jos olet suorittanut 10, niin saat 2 hakupistettä. Sitten on vielä erityisopetuksen koulutus samalla aikarajalla kuin tuossa opinto-ohjaajan koulutuksessa, eli 1.1.2013 jälkeen suoritetut opinnot. Eli esimerkiksi kun olet jo nuo perusopinnot suorittanut, niin olet voinut jatkaa aineopintoihin, niin aineopinnot huomioidaan sitten tässä tai muuten erityiseen tukeen tai erityispedagogiikkaan liittyvät täydennyskoulutukset. Yhden koulutuksen laajuus pitää olla vähintään 1 opintopiste, 1 opintoviikko, 1 osaamispiste, tai sitten jos ne ei ole opintoviikkoina, ne teidän suoritukset, niin 27 tuntia vastaa aina 1 opintopistettä. Ja 24 on maksimipistemäärä tässä erityisopettajan koulutuksen haussa. Tässä vielä aikataulusta. Eli haku tosiaan, korostan sitä, että päättyy 23. päivä kello 15 ja haku tapahtuu siellä opintopolku.fi osoitteessa. Eli täytät sinne sähköisen hakemuksen ja myöskin sille hakemukselle liitetään sit sähköisesti kaikki ne liitteet, mihin siinä hakemuksessasi viittaat, eli niin hakukelpoisuuteen kuin hakupisteisiin liittyvät ansiot. Liitteet tallennettuna 31. Täytät sen hakemuksen sinne opintopolkuun, sulle tulee ilmoittamaasi sähköpostiin vahvistusviesti, että olet hakemuksen täyttänyt ja sä saat linkin, jolla sä pääset kirjautumaan sinne opintopolkuun ja täydentämään sitä sun hakemusta. Ja sitten siellä opintopolku.fi-sivustolla on myöskin tämmöinen oma opintopolkupalvelu. Taitaa olla siellä oikeassa yläreunassa. Sinne pääsee kirjautumaan verkkopankkitunnuksilla, mobiilivarmenteella ja sitä kautta pääsee myöskin käsiksi siihen omaan hakemukseen. Ilmoitus valituille, ei-valituille ja ei-hakukelpoisille tulee aikaisintaan maaliskuun 23. päivä. Eli jos kaikki menee hyvin, niin se julkistuspäivä on juurikin tuo 23. päivä. Opiskelupaikka tulee ottaa vastaan 3. helmikuuta kello 15 mennessä. Ja ensimmäiset lähiopiskelujaksot meillä on molempiin koulutuksiin tuossa kesäkuun alussa. Eli meidän kouluttajat kertoo sitten tarkemmin näistä ensimmäisistä orientaatiopäivistä, aikatauluista ja ylipäätään, että minkä verran lähiopetusta näihin meidän koulutuksiin kuuluu. Lisätietoja saa minulta ja sitten meidän opintoasiain koordinaattoreilta, eli Marika Salmiselta ja Henrikka Lahtiselta. Tässä on meidän yhteystiedot ja muutamaan kertaan olen tuossa viitannut meidän nettisivuihin, niin jamk.fi/auk löytyy yleistä tietoa koulutuksista hakemiseen liittyen. Sieltä on linkit muun muassa opintopolkuun, joista pääsee sitten käsiksi niihin valintaperusteisiin, ja sitten jos haluaa perehtyä tarkemmin näihin meidän koulutusten sisältöihin, niin sitten jamk.fi/auk/opinto-oppaat. Sieltä löytyy meidän koulutusten opinto-oppaat, eli sisällöt, mitä näihin koulutuksiin kuuluu. Nyt luovutaan puheenvuoron toiselle meidän kouluttajista. Ja tosiaan palaan sitten vielä tämän infon lopuksi vastailemaan teidän kysymyksiin. Hei, eli mä oon Pirjo Hänninen.
Ja tänä vuonna opokoulutuksen kouluttaja ja meitä kouluttajia on 3. Ja Riikka Mikkelsson on myöskin tuolla langoilla, eli hän on meidän opokoulutuksen kouluttaja. Siellä Riikka vilkutteleekin, eli ollaan sitten infoamassa ja vastaamassa teidän kysymyksiin. Ja ihan ensin tosiaan kerromme hieman tässä, että mitä tämä meidän opokoulutus pitää sisällä. Ja ensimmäisenä tässä meillä on tällainen kuva, joka kertoo opinto-ohjaajakoulutuksen osaamisalueesta. Eli meillähän opetussuunnitelma on osaamisperustainen. Ja tästä näkyy, että opon osaamisen keskeisiä osaamisalueita on elinikäinen ohjaus, tulevaisuuden tekeminen ja ammatillisen osaamisen kehittyminen. Ja näistä oikeastaan elinikäinen ohjaus ja tulevaisuuden tekeminen on näitä ehkä vielä keskeisempiä osaamisalueita. Ja ihan lähtien siitä, että opolla täytyy olla tällaista ohjausosaamista ja hänen tulee olla tietoinen teoreettisista ja filosofisista periaatteista, mitä mukaan hän ohjaa ja osata perustella sitä omaa toimintaansa siinä ja myöskin tänä päivänä myöskin tällainen teknologinen osaaminen, digiosaaminen ohjauksessa hyvin tärkeä ohjauksen osaaminen. No toisena tuossa, jos kuljetaan tuota eli-ikäisen ohjauksen osaamisaluetta alaspäin, on tuo asiakasosaaminen, joka on myöskin hyvin tärkeä osaamisalue. Eli opon pitää osata tunnistaa asiakkaansa nuoren tai ohjaukseen tulevan ohjaustarpeita, eli lähtee liikkeelle ihan siitä, minkälaista opinto-ohjausta hän tarvitsee ja osata suunnitella ja toteuttaa se oma ohjauksensa sen mukaisesti. Eli lähteä liikkeelle asiakaslähtöisesti. Sitten kolmantena tuossa on vuorovaikutusosaaminen, eli vuorovaikutusosaaminen on hyvin tärkeä osaamisalue, eli ylipäätään opo toimii hyvin monenlaisissa erilaisissa vuorovaikutussuhteissa niin siihen asiakkaaseen kuin myöskin sitten muualle päin, kollegoihin ja sidosryhmiin. Varsinaisesti tuolla tulevaisuuden tekemisen osaamisalueessa löytyy lisää näitä osaamisalueita, eli siellä on tuo verkosto-osaaminen ja opohan toimii hyvin erilaisissa verkostoissa tänä päivänä, että paitsi siellä oppilaitoksessa, taikka jos opinto-ohjaaja voi ylipäätään toimia muuallakin kuin siellä oppilaitoksessa, että esimerkiksi kolmannella sektorilla, uraohjauksen tehtävissä ynnä muuta, niin verkosto-osaaminen on tärkeä osaamisalue, jossa hän luo näitä kumppanuuksia ja toteuttaa yhdessä asiakkaan tarpeita toteuttavaa ohjausta. Ja sitten tulevaisuusosaaminen, yhteiskunta, maailma, työympäristöt muuttuvat hirveää vauhtia tänä päivänä ja opon pitää osata jollain tapaa luoda sitä suhdetta sinne tulevaisuuteen, ennakoida, että mitä siellä tulevaisuudessa tapahtuu ja sillä tavalla määritellä niitä työelämän muutoksia, mitä se tarkoittaa sitten sen asiakkaan eli ohjattavan kannalta. Sitten kolmantena tuolla on tuo kehittämisosaaminen, eli vaaditaan sitä sellaista arviointikykyä, että osaa kehittää sitä omaa työtään ja ylipäätään sitä työyhteisöäkin ja ohjaajuutta ja ohjausta yhteiskunnassa. No sitten tuolla on tuo kolmantena tuo ammatillisen osaamisen kehittymisen osaamisalueet ja siellä pitää sisällä reflektioosaamista ja toimijuusosaamista, eli kuinka täytyy osata kriittisesti arvioida sitä omaa toimintaa, reflektoida tekemistään ja sitä kautta myöskin kehittyä siinä omassa työssään.
ja toimijuusosaaminen ehkä vahvimmin sitä, että on opo paikallaan, osaa arvioida omaa toimintaansa ja osaa myöskin sitten toimia niin paikallisella tasolla, valtakunnallisesti ja kansainväliselläkin tasolla. Olisiko sulla, Riikka, tähän lisättävää? Ei ole. Hyvin menee, anna mennä vaan. Hyvä. Täällä seuraavalla dialla on esitelty nämä meidän opintojaksot, eli meidän opinto-ohjaajakoulutus koostuu viidestä opintojaksosta, eli siellä opinto-ohjaajan ammatillinen identiteetti löytyy tuolta pohjimmalta, mutta se on sellainen opintojakso, joka kulkee meillä opinnoissa sieltä ihan ensimmäisistä orientaatiopäivistä, tai mikäli jo tutustuu ja tekee jollain tapaa tekee orientaatiojaksoon liittyviä opsia, eli henkilökohtaista opiskelusuunnitelmaa, niin pääsee tutustumaan tähän jaksoon jo ennen varsinaisia orientaatiopäiviä. Eli sellainen jakso, joka kestää sieltä ensimmäisistä oppimiskokemuksista ihan viimeisiin oppimiskokemuksiin. Eli tuo portfolio-päättökeskustelu sisältyy tähän opintojaksoon. Eli opinto-ohjaajan ammatillinen identiteetti kehittyy siellä sen oman reflektoinnin kautta, mitä se pikkuhiljaa kasvetaan sieltä opettajan työssä tai mitä ikinä sitten mitä työtä teetkin, niin sieltä aletaan ottaa haltuun sitä ohjaajuutta, mitä se tarkoittaa ohjaustyössä, opinto-ohjaajan työssä, eli kasvetaan opinto-ohjaajaksi. Tuo on myös tärkeää, tuo yhteisöllisen tiedon rakentaminen, eli meillä toimitaan vertaisryhmissä paljon, eli toimitaan oppimispiireissä ja rakennetaan sitä yhteistä tietoa yhdessä niissä oppimispiireissä, mutta tietenkin sitten myös koulutuspäivien aikana ja opiskellaan teoreettista tietoa ja yhdistetään sitä koko kokemustietoa. Muita opintojaksoja täällä on ohjauksen teoreettinen viitekehys, joka pitää sisällään näitä oppimista ydinasioista, eli ohjauksesta. Perehdytään siihen, että mitä se ohjaus tarkoittaa, mitä itse sillä ymmärtää. Perehdytään uraohjaukseen ja muihin ohjauksen teoreettisiin lähestymistapoihin. Eli tarkemmin perehdytään esimerkiksi nyt sosiodynaamiseen ohjaukseen, ratkaisukeskeiseen ohjaukseen tai kognitiiviseen ohjaukseen. Ja toki näissä varmasti voi muutoksiakin tapahtua, että kaikki ei ole aina ennakolta lukkoon lyöty. Ja tällaiset opinto-ohjaajan ammattieettiset kysymykset sisältyy myöskin tähän jaksoon. No, sitten laaja jakso on myöskin tämä ohjauspalveluiden järjestäminen ja moniammatillinen verkostotyö, jossa sitten sukelletaan sinne, mitä se tarkoittaa se opinto-ohjaajan työ käytännössä. Eli tämä jakso pitää sisällään tällaiset verkostoharjoittelut, eli opiskellessasi niin konkreettisesti menet harjoittelemaan opon työtä tai näkemään sitä, että mitä se opon työ on, minkälaiset opinto-ohjaajan työtä määrittävät säädökset ja asiakirjat määrittää sitä työtä siellä kyseisessä paikassa ja mitä se opon moniammatillinen verkostoyhteistyö, verkostot siellä oppilaitoksessa tai TE-toimistossa esimerkiksi, niin mitä se tarkoittaa, mitkä on ne yhteistyökumppanit. Sitten asiakaskeskeinen ohjaus, opintojakso pitää sisällään muun muassa tällaiset ohjaus, että kokeillaan, että tutustutaan ja omatoimisesti toteutetaan ohjausta, eli pitää sisällään tällaiset ohjausharjoitteita kaksi kappaletta, eli oikeasti tallennetaan ohjausta ja siinä
kokeillaan sitä että, ja arvioidaan vielä sitä omaa toimintaa, että mitä se tarkoittaa, kun ohjaustilanteessa otetaan, mitä se tarkoittaa alkuvaiheessa, keskivaiheessa ja ohjauksen loppuessa, mitä kaikkea se ohjaustapahtuma pitää sisällään. Sitten ollaan tuo ohjauksen kehittäminen ja tulevaisuuden ennakointi, eli tässä kohtaa perehdytään vähän, että minkälaisessa viitekehyksessä ohjaus yhteiskunnassa on, mitä se ohjauksen kehittäminen tarkoittaa, ohjauksen arviointi, tulevaisuus, mitä siellä tulevaisuudessa on ja mitä se ennakointi tarkoittaa. Ja tässä hieman tarkemmin tästä meidän toteutuksesta, eli niin kuin Katariina tuossa kertoikin, niin opinto-ohjauksen ryhmään valitaan ensi lukuvuonna 50 opiskelijaa ja toimitaan täällä Jyväskylän ryhmässä. Meillä ei tänä vuonna ole tällaisia alueryhmiä, joita aikaisemmin on ollut sitten, kun on laajempi ryhmä ollut kysymyksessä. Eli Jyväskylässä toimitaan ja se voi tarkoittaa sitä, että täytyy tehdä järjestelyjäkin, että millä tavalla me sitten kokoonnutaan. Eli opinto-ohjaajaksi voit opiskella ihan työn ohessa, mutta toki tämä tarkoittaa sit sitä, että meillä niin kuin tuolla lukee, että meillä on läsnäolovelvoite sitten kun opintojaksot, eli meidän lähiopiskelujaksot on niin, eli niillä suositellaan ja toivotaan, että ollaan paikalla. Mutta muuten opiskelu tosiaan onnistuu ihan se oman työn ohessa. Ja opintoaika on sitten omista tavoitteista riippuen joko yksi tai kaksi vuotta. Meidän lähijaksot on suunniteltu siihen yhteen vuoteen, mutta hirveän usein suunnittelee jo ihan suoraan opintonsa esimerkiksi kahteen vuoteen, että jotain tiettyjä jaksoja, esimerkiksi verkostoharjoitteluja, jättää sinne toiselle vuodelle sitten. Opiskelu alkaa tämmöisellä kaksipäiväisellä orientaatiojaksolla, eli mikäli sinut valitaan, niin heti tässä kesäkuun alussa toinen ja kolmas päivä on orientaatiojakso täällä Jyväskylässä. Eli näissä orientaatiopäivien aikana tutustutaan toisiin, muodostetaan tosiaan ne oppimispiirit. Eli tärkeää on se, että oppii tuntemaan jo ketä siihen omaan oppimispiiriin kuuluu. Ja myöskin sitten, että ketä ne opiskelukaverit sitten ovat. Ja perehdytään tarkemmin sitten opinto-oppaaseen ja sisältöihin. Sen jälkeen sitten syyslukukaudella on kolme lähiopiskelujaksoa ja nämä ovat kestoltaan 2-3 päivän jaksoja, että pääsääntöisesti kahden päivän kestoisia. Ja kevätlukukaudella 2021 kolme opintojaksoa. Ja lisäksi opintoihin kuuluu tällaista 3 viikon pituista verkostoharjoittelujaksoa, joista jo tuossa mainitsinkin. Mutta tarkemmin, jos puhuu näistä verkostoharjoitteluista, eli 3 viikon pituista verkostoharjoittelua, ja sen voi järjestää sillä tavalla, että se voi olla se yksi viikko kerrallaan, taikka sitä hajottaa sillä tavalla, että kaikki 5 päivää eivät ole peräkkäin, että millä tavalla nämä harjoittelut saa parhaiten järjestymään. Ja verkostoharjoitteluja on yhteensä tosiaan se 3, joista yksi on siellä työ- ja elinkeinotoimistossa taikka sitten elinkeinoelämässä, eli että opinto-ohjaaja tutustuu siihen muuhunkin ohjaustoimintaan kuin se, mitä se tarkoittaa oppilaitoksissa. Ja nämä 2 muuta verkostoharjoittelua on siellä oppilaitoksissa.
Eli tuossa jo mainitsin noista lähipäivistä, eli että niitä on kaikkinensa se 7 lähipäivät. Lähipäivät, mutta opiskelua on sitten tapahtuu omalla ajalla itsenäisesti, mutta myös siellä oppimispiireissä, eli oppimispiirit valmistelevat muun muassa tämmöisiä ohjausteoriapäiviä tuonne lähipäiville, niin paljonkin opiskellaan sitten siellä omassa oppimispiirissä, mutta oppimispiirit voivat itse miettiä, että missä kokoontuvat, ja yleensä ottaen he kokoontuvat tuolla verkossa, eli sillä tavalla verkko-opiskelu on hirveän tärkeä muoto opiskella, ja muutakin muukin verkkokurssi on olemassa ja myöskin verkkotehtäviä. Ja lähipäivillä myöskin sitten, paitsi että siellä on erilaisia asiantuntijoita puhumassa ja kertomassa asioista, niin myöskin sitten lähipäivillä tehdään suoritteita, eli opiskellaan itsenäisesti ja oppimispiireissä asioita, ja siellä lähipäivissä sitten kokoonnutaan ja jaetaan sitä tietoa ja suoritetaan samalla näitä meidän oppimistehtäviä. Mitäs muuta tähän voisi vielä lisätä? Tuleeko Riikka sulle mieleen, mitä olennaista asiaa jäi puuttumaan? Tuossa ne tärkeimmät varmaan oli, mutta tuosta verkostoharjoittelusta ehkä silleen vielä täydentäisin sun kertomista, että kun kerroit, että 2 on oppilaitoksia ja 3 on sitten sinne työelämään tai elinkeinoelämään tai sitten TE-hallintoon, niin ne verkostoharjoittelut, niiden tarkoitus on saattaa se kelpoisuus kaikkiin kouluasteisiin, eli silloin mennään muualle kuin siinä omassa oppilaitoksessa sitä opon työtä seuraamaan ja tekemään. Se on ehkä hyvä ottaa tässä huomioon, että Kyllä. niiden järjestely työhön oheen niin voi olla vähän haasteellista, että vaikka nämä on työn oheen suunniteltu nämä opinnot, niin kyllä työtä aika lailla joutuu tekemään ja osahan valitsee myös sen, että jää sitten ainakin osaksi ajaksi opintovapaalle. Ja sitten tuosta verkko-opiskelusta niin vielä sen kanssa täydentäisin, että kannattaa sitten jo varautua siihen, että on, jos vaikka on opintovapaalla, että ei ole työpaikan laitteisto käytettävissä, että sitten siellä kotikone taipuu näihin meidän tekemisiin, että on oikeat ohjelmistot ja on kuulokemikrofonit ja riittävästi sitten sitä verkkoakin, että pystyy sen ylitse opiskelemaan. Ja sitten myöskin niitä taitojakin voi jo ruveta harjoittelemaan, että semmoiset tavallisimmat, vaikka Microsoft Office-ohjelmat nyt sitten ainakin toimisi, niin muuta oppia kyllä sitten tässä harjaantuu opo-opintojen aikana. Hyvä. Tässä lyhykäisesti tämä opokoulutuksen esittely, ja jatketaanpa sitten erityisopettajan koulutukseen ja siellä Selkivuoren Leena tulee esittelemään tarkemmin. No niin, kiitos. Kiitos Pirjo. Tuossa hyvin Pirjo Hännisen kuvailussa opokoulutuksesta niin on hyvin paljon samaa, mitä tässä meillä erityisopettajan koulutuksia. Nämä molemmathan on opettajan jatkokoulutuksia 60 opintopisteen laajuisia. Niin rakenne on hyvin samantyyppinen. Sisällöt kumpuaa eri taustasta, niin ne rakentuu eri lailla. Mutta Leena Selkivuori Jyväskylän ammattikorkeakoulusta, tältä OPE-korkeasta, ja melkoisen pitkään toiminut tässä erityisopettajan kouluttajatehtävissä ja näitä täydennyskoulutuksia. Mukava olla täällä tänään kertomassa ja kuulemassa mahdollisia kysymyksiä, jos teillä on tähän erityisopettajakoulutukseen hakeutumiseen. Eli me aina kysellään, meillä tänä vuonna on 40 ERKKA-OPE-koulutuksen paikkaa tarjolla, ja me aina kysytään opiskelijoilta, jotka aloittaa erityisopettajan koulutuksen orientaatiopäivillä silloin kesäkuussa, että minkä takia olet kiinnostunut ja haet erityisopettajakoulutuksen. Tässä on kerätty semmoisia muutamia, mitä
meille valitut opettajat, ERKKA-opet, sitten kertoo. Eli nämä on samalla, nämä on omia intressiä, nämä on työyhteisöstä tulevia, omasta työstä tulevia semmoisia perusteita. Tämä on halua kehittyä opettajana, halua ottaa vastuuta kaikista moninaisista oppijoista ammatillisessa koulutuksessa. No niin, ja meillä on nyt tämän minun jutun päätteeksi on sitten Niina Martikainen, siellä meillä nyt erityisopettajan koulutuksessa opiskeleva, kertoo omat kokemukset ja tarinat, ja toivotaan, että meidän jutut menee nyt jotenkin tavoin yhteen, me ei ole harjoiteltu tätä Niinan kanssa. Hyvä. Mutta lähdetäänpä liikkeelle. Eli 40 paikkaa jaossa, ja meidän ERKKA-OP-koulutus on hyvin, hyvin suosittua ja haluttua, niin kuin Katariina tuossa alussa kertoi, eli meillä on hakijoita runsaasti joka vuosi. 60 opintopisteen laajuinen koulutus, joka keskimäärin lasketaan noin 1,5 vuoden aikana oman työn ohella opiskelijat sen tekee, mutta meille tullaan hyvin erilaisilla taustoilla, osaamista tunnistetaan ja tunnustetaan siinä alkuvaiheessa, ja siellä jos on aiempia opintoja, mitä istuu tähän sisältöihin, mitä on ERKKA-OP-koulutuksella, ammatillisella erityisopettajan koulutuksella, niin opiskeluaika voi olla jonkun verran lyhyempikin. Koulutus antaa kelpoisuuden ammatilliseen koulutuksen erityisopetuksen tehtäviin oman koulutustaustan perusteella sitten toiselle asteelle tai sitten korkea-asteelle. Ja tähän ympyrään, samantyyppinen ympyrä kuin oli tuossa Pirjo Hännisellä äsken, eli meillä on 3 osaamisaluetta erityisopettajan koulutuksessa myös, ja nämä on laajia kokonaisuuksia, ja ensin nämä kaikki menee, voi sanoa, että läpi koko koulutuksen etenee nämä kaikki 3 osaamisaluetta. Kehittyvä ammatillinen identiteetti, siinä mietitään sitä omaa opettajuutta, mitenkä se lähtee muovautumaan erityisopettajan osaamiseksi, minkälaisia aineksia tarvitsee kehittää ja mitä otetaan käyttöön jo entisestä opettajuudesta. Ammatillinen erityisopettajuus, jossakin kirjallisuudessa muistan sitä käytetyn, sanotaan, että seisoo 3 jalalla. Eli siellä on se oman alan substanssi, oot sitten minkä alan ammatillinen opettaja tai yto-opettaja. Sitten sulla on se pedagoginen osaaminen ja sitten tämä erityisopettajan koulutus tarjoaa sulle erityisopettajaosaamisen. Eli hyvin vahva paketti rakentuu tässä koulutuksen myötä. Opintojen alkuvaiheessa jokainen tekee itselleen semmoisen opinpolun, miten opiskelee, mitä painottaa, mitä valitsee suhteessa tähän erityisopettajakoulutuksen tavoitteisiin. Siitä lähdetään liikkeelle, ja se on semmoinen syvenevä ja laajeneva kannanotto siihen, että minkälainen minusta tulee erityisopettajana opintojen myötä, voi sanoa, että se valmiiksi tuleminen on vähän semmoinen käsite, mitä en ehkä käytä missään kohtaa haluaisi käyttää. Että aina on kehittämisen varaa jokaisella meillä. Toinen iso, tai oikeastaan isoin osaamisalue on tämä oppimisen moninaisuus, ja se on monesti semmoinen kiinnostavinkin. Opiskelijat tuossa edellisessä diassakin, kun kysyttiin, että minkä takia on hakeutumassa erityisopettajan koulutukseen, niin tämä on nyt sitä osa-aluetta, missä on niitä erilaisia oppimisen vaikeuksia, opiskelun vaikeuksia, oppimisvaikeustematiikkaa. Eli semmoista tietoa, mitä erityisopettaja tarvitsee tunteakseen, minkälaisia tuen tarpeita opiskelijoilla on, minkä tyyppisiä tukitoimia, pedagogisia tukitoimia on merkityksellistä rakentaa, mitenkä asiakirjat, oppilaitos, minkälaisia dokumentteja rakennellaan, miten niitä käytetään osana omaa työtä ja siinä työyhteisötoiminnassa, missä opetusta ja kukin tekee. Eli tämä on hyvin semmoinen laaja. Ja sitten tuo harjoittelu tuossa opokoulutuksen esittelyyhteydessä tuli tämmöisestä
ohjausharjoittelusta, niin erityisopettajan koulutukseen liittyy tämmöinen oppilaitosharjoittelu oman työn ulkopuolella, jossa nimenomaan harjoitellaan sitä erityisopettajan laaja-alaisen tehtävän haltuunottoa. Tai siellä on ainakin katsaus siihen, minkälaista muuta erityisopettajatyö on kuin siinä omassa oppilaitoksessa. Sitten tämä inklusiivisen koulutuksen kehittäminen, 20 opintopisteen laajuinen kokonaisuus. Se rakentuu meillä erityisopettajan yhden työvälineen, eli verkostotoimijuuden ympärille hyvin pitkälti. Se sisältää myös tämmöisiä ammatillisen erityisopetuksen perusteita, jotka kumpuaa erityispedagogiikka tieteen alasta. Ja se toteutuksena ainakin tänä vuonna nyt on ollut meillä verkko-opinto painotteisesti tätä osaamisaluetta otettu haltuun. Kaikkeen tähän osaamisalueiden sisälle rakentuu ajatus tulevaisuuden erityisopettajan osaamisen rakentamisesta, kehittämisestä ja mitä se tarkoittaa sillä omassa toimintaympäristössä, omassa oppilaitoksessa, mitä se tarkoittaa omana tiedonhankintana, oman erityisopettajuuden kehittämisen. Tämä kuvio on vähän erityyppinen, mitä opinto-ohjaajille äsken, jos satuitte katsomaan, on. Eli nyt 3 vuotta täällä Jyväskylässä me on erityisopettajan koulutusta rakenneltu ja kehitetty kohti tämmöistä tulevaisuuden pedagogista mallia mukaillen. Eli me puhutaan täällä tämmöistä erityisopettajakoulutusta toteutetaan hybridisti, eli tämmöisenä monimuotokoulutuksena, jossa verkko-opetus ja lähiopetus vuorottelee kuitenkin niin, että jokaiseen verkko-opetuspäivään on mahdollista osallistua myös lähipäivätyyppisesti täällä Jyväskylässä. Meidän opiskelijat tulee ympäri Suomen, ja tämä on ollut hyvin tykätty malli, voi sanoa. Tämä mahdollistaa opiskelun hyvin paljon, mahdollistaa opiskelun siltä omalta, jos nyt kehtaa sanoa, omalta kotisohvalta jopa joskus, mutta kuitenkin omalta kotikulmilta. Ja meillä on lähipäiviä täällä Jyväskylässä. Tuossa nyt laskeskelin, että tämän vuoden toteutuksessa niitä on 8 lähipäivää täällä Jyväskylässä, jolloin kaikki 40-50 opiskelijaa osallistuu tänne. Ja yleensä ne on semmoisia hyvin toiminnallisia teemotettuja päiviä. No sitten meillä on lähipäivien välillä on näitä verkkopäiviä. Verkkopäivät on yleensä 1,5 päivän mittaisia tämmöisiä erilaisia. No tällä hetkellä käytetään tätä Zoom-järjestelmää sen kautta toteutettuja tämmöisiä luentotyyppisiä, mutta myös toiminnallisuutta sisältäviä ohjattuja verkkopäiviä, jotka monesti kyllä alkaa, jolloin 1,5 päivää on tämmöinen koko porukka 50 koolla, mutta monesti nämä päivät alkaa oppimispiirityöskentelynä jo oppimispiirien keskenäisesti toteuttamallaan tavalla. Ja näiden verkkopäivien, lähipäivien lisäksi jokaisen näihin jokaiseen tänne välykseen on laitettu tämmöinen oppimispiirityöskentelyä painottava alue, eli hyvin paljon oppimispiirityöskentelyä tulee, ja kouluttaja on mukana osassa näistä oppimispiirityöskentelyistä sovitusti. Mutta tämä verkko-opetusmalli ei tarkoita sitä, että ei kouluttajan ohjausta olisi vain verkkopäivinä, vaan kouluttajan ohjausta on oppimispiirien mukana, mutta myös muuten toteutettuna. Ainakin tänä vuonna on ollut hyvinkin joustavasti. Opiskeluihin sisältyy valinnaisia opintoja. Se oli siellä oppimisen moninaisuus osa-alueella. Niin edelleen. Sitten tässä on näiden verkko-opetuspäivien, missä ollaan koko porukalla koolla täällä Zoom-ympäristössä. Sen lisäksi on tämmöisiä itsenäisesti tehtäviä verkko-opiskelukokonaisuuksia. Tuossa tuo ammatillisen erityisopetuksen perusteet 1, 2 ja verkosto-osaaminen moniammatillinen yhteistyö
videoopintopisteen laajuisia kokonaisuuksia. Tämän kuvion alareunassa on tätä sisältöä avattu hieman. En nyt sitä kerro sen tarkemmin. Eli jokainen lähipäivä, jokainen verkkopäivä, oppimispiirityöskentely. Niissä on teemat ja sisällöt, jotka etenee hyvinkin. Tai ne on hyvinkin selkeästi avattu ja kuvattu siellä opetussuunnitelmassa, jonka pääsette katsomaan nyt ainakin tämän vuoden toteutuksen osalta jo sinne AUKin sivuilta. Kehittämistehtävä on yksi semmoinen asiantuntijuuden osoittamisen väline näissä opinnoissa. Eli opintojen alkuvaiheessa ruvetaan jo pikkuhiljaa miettimään, että mikä siellä omassa toimintaympäristössä oppilaitoksessa olisi semmoinen erityisen tuen liittyvä kehitettävä osa-alue. Sitä ruvetaan haarukoimaan ja rajaamaan ja hankkimaan tietoa ja tekemään yhdessä siellä oppilaitoksessa kollegoiden ja mentoreiden ja ohjaavien opettajien kanssa. Ja pedagoginen kehittämistehtävä huipentuu siihen, että se esitellään siellä oppilaitoksessa ja siitä tehdään tämmöinen asiantuntijakirjoitus, joka osoittaa sitä omaa erityisopettaja-asiantuntijuutta. Tässä nämä aikataulut, kuten huomaatte, nämä on tämän lukuvuoden tai viime syksynä ja tänä keväänä paikalla olevan ryhmän, että siihen tulee pikkusen omat säädöt sitten joka vuosi. Ja ehkäpä tulee noihin järjestyksiinkin. No miten sitten opiskellaan? Tuossa nyt jo äskeisessä kuviossa tuli selville, että jokainen tekee sen oman henkilökohtaisen suunnitelman huokit opintopisteen haltuunotosta huomioiden aiemmat opinnot, osaamiset. Hyvin paljon siellä omassa työssä hyödynnet olevaa erityisen tuen osaamista, järjestelmiä, dokumentteja, niitä käytetään, hyödynnetään. Mentori hankitaan omasta työpaikasta tai lähiyhteisöstä, jonka kanssa voi keskustellen käydä näitä asioita, kehittää siellä. Ja oppimistehtäviä on jonkun verran. Tehtävät on hyvin siihen omaan työhön liittyviä, oman työn kehittämiseen liittyviä. Ja tehtäviä on myös näihin harjoitteluihin liittyen. Ja Pirjo Hänninen tuossa kertoi, että tätä digitaalisuutta, verkkopainotteisuutta tietoisesti tuodaan mukaan näihin. Ja heillä opo-opintoihin yhtä lailla tässä ERKKA-opikoulutuksessa, että tulevaisuuden erityisopettajan osaaminen on hyvin paljon sitä digitaalisuuden hallitsemista ja sen käyttöä pedagogisesti. En niinkään tekniikka alkaa olla jo hallussa monellakin opettajalla, mutta se pedagoginen käyttö, miten sitä erityisen tuen tehtävissä on mielekästä käyttöä. Mutta sitä teknistä osaamista, jos se kokee, että se on vähän vielä hakusassa ja vaatii harjoittelua, niin siihen opastetaan ja ohjataan, että sitä ei tarvitse miettiä, että se ei ainakaan tule esteeksi hakemiselle. Kaikkeen saa ohjausta ja tukea täälläkin. Me pyritään kyllä opiskeluvalmiuksia sitten tarjoamaan, kehittämään teidän kanssa, jos siihen tarvitaan. Eli verkossa ja läsnä opiskellaan. Oppimispiiri on merkittävä työväline. Itsenäistä opiskelua on runsaasti niin kuin opo-opinnoissa myös omassa työssä ja oman työn ulkopuolella harjoitellen. Näillä elementeillä niin saadaan hyvää osaamista, tulevaisuuden erityisopettajan osaamista aikaiseksi itse kukin. Meidän, niin kuin tuossa alussa sanoin, että meidän erityisopettajan koulutus on haluttua. Me JAMKin tasolla tehdään tämmöisiä koulutustuotteiden määräaikaisarviointia. Joku vuosi sitten erityisopettajan koulutuksessa määräaikaisarvioinnin myötä nostettiin tuosta loppuraportista muutama lauselma, minkä siitä nyt saatte lueskella ja kysyä halutessa. Ja tervetuloa hakemaan mukaan opintoihin. Ja tuossa on nyt jäänyt tuommoinen
tuolle päivä, jos tänään ei suinkaan ole 4.6.2020, vaan siinä on nyt pikkusen minulta jäänyt kesken tuommoinen asia. Eli orientaatiopäivät näihin ELKA-opintoihin on 4.–5.6. kesäkuussa, kesäkuun alussa täällä Jyväskylässä. Ja siitä tulee tarkempi info sitten kaikille opintoihin valmistuville. No niin, ja nyt olisi varmaan Niinan vuoro. Ollaanko me yhtään samassa ajatuksessa? Kiva kuulla Niinaakin. No niin, kuuluuko sinne päin? Hyvin kuuluu. Ja tuttu. Hyvä. No niin. Kuvaa ei näköjään saa, että sanoo täältä, että hosti ei anna laittaa kuvaa, mutta ei kai se haittaa mitään. Me saadaan varmaan siihen apua, pidetään ihan tässä semmoinen pieni, no nyt näkyy sun kuva. No niin, joo. Hyvä. Laitetaan täältä vielä. Moi vaan Niina, mä oon Poikosen Kati markkinointisuunnittelijana täällä OP-korkeassa ja jututan tätä Niinaa tässä nyt sitten hetkisen, että saatte sinne linjoille vähän tietoa, että millaista tämä meillä opiskelu täällä on. Laitetaanpas tuosta toi. Nyt varmaankin saatiin tuo esitys pois tuosta, niin sitten ehkä meidän kasvot näkyy tuonne verkkoon vähän paremmin. Tuolta saatetaan saada kohta apuja tähän, että saadaan sopiva setti tähän hommaan nyt sitten. Laitetaan kokonaan kiinni toista. No nyt varmaan näkyy kasvot sinne. Joo, kyllä. Paremmin. Joo, eli aloitetaan ihan vaikka sillä, että kerro meille, että kuka Niina meillä on nyt linjoilla ja mistä. Okei, eli Martikaisen Niina Joensuusta. Ja Riverialla työskentelen tällä hetkellä opettajana. Joo, itse asiassa tuossa kun Leenan puhetta kuuntelin, niin ihan rupesin miettimään, että milloin olen aloittanut opettajana. Eli 2006 olen astunut sivutoimisen opettajan rooli. Eli jalkaterapeutiksi olen valmistunut Jyväskylästä, Savonlinnasta, niin 2005. Ja heti silloin 2006 helmikuussa aloitin sitten sivutoimisena opettajana jalkojohdon ammattitutkinnossa ja siinä välissä työskentelin sitten yrittäjänä ja tein siis sivutoimisen opettajan töitä koko ajan siinä ja sitten tuossa 2012 siirryin päätoimiseksi opettajaksi. Eli täällä sote-puolen opettajana opetan yrittäjyyttä ja jalkojohoittoa. Okei. Miten tulit hakeutuneeksi erityisopettajan opintoihin sitten näillä taustoilla? No itse asiassa 2013 suoritin pedagogiset JAMKissa ja silloin tein jo kaikki valinnaiset tutkinnon osat, mitä sai tehdä, niin tein sinne ERKKA-puolelle ja silloin jo kiinnostuin siitä ja itse asiassa nyt kun aloitin ERKKA-opinnot, niin tämä oli kolmas hakukerta kun hain, eli niin kuin Leenakin tuossa sanoi, että suosittu koulutus on, niin kyllä, mutta sitkeys palkittiin, että ahkerasti vaan hakupapereita laitettiin ja se on varmaan ehkä semmoinen pienemmoinen haave ollut aina ja on selkeästi niin kuin semmoinen opettaja ollut, joka on ehkä havainnoinut niitä erityisopiskelijoita sieltä jo ennen kuin heillä sitten erityisen tuen päätöstä on tullutkaan ja selkeästi ehkä nyt näiden niin kuin viimeisimpien vuosien aikana on vahvistunut se, että selkeästi niin kuin siihen opettamiseen tarvii vähän enemmän kättä pidempää. Ja niitä semmoista, niin kuin me sanottiin, orientaatiopäivästä tarvitaan työkalupakkia, mutta Leena kyllä sanoi, että ette saa valmista työkalupakkia, vaan se täytyy itse rakentaa. Selkeästi sitä semmoista tietoa siihen ja täällä meillä tiimissäkin, kun on sitten sanonut meidän opettajille, että on tässä koulutuksessa, niin ovat sanonut, että toi olisi aivan loistava koulutus kyllä meille kaikille. Joo, heille voi terveisiä kertoa, että nyt olisi aika... Nyt, että antaa palavaa, kyllä. Näin. Mites koet, minkälaisia asioita tai mitä opinnot antaa sun työhön tällä hetkellä? No ensinnäkin siis tämä, että miten tämä koulutus on ylipäätään järjestetty, niin minusta tästä jo oppii pelkästään. Ihan itse tietysti sisältö on vielä toinen asia, mutta se, että miten se on järjestetty, niin siinä vaan saa vähän vinkkiä omaankin työhön ja siihen, että kun järjestetään monimuotokoulutuksia, että miten se käytännössä voi esimerkiksi toteuttaa. Joo. Mutta ehkä niin kuin viime syksynä tuli semmoista asiaa, mistä oli jo sitä tietoa, että enemmänkin ehkä sitä vahvistusta, että tuossa just Leena esitystä kuuntelin, niin kirjoitinkin itselleni ylös, että selkeästi niin kuin
toi oppimisen moninaisuus, missä tulee sitten niitä erilaisia oppimisen haasteita ja se harjoittelu, mikä nyt sitten tänä keväänä on suoritettavana, niin ehkä se on semmoinen, missä luulen, että sitten konkretisoituu nimenomaan nyt se, minkälaisia tehtäviä ollaan tehty ja mitä on tässä omassa työssään jo niin kuin havainnut, niin pääsee sitten konkreettisesti niin kuin tekemään sitä. Niin se on varmasti, sanoisin, että varmaan paras on vielä tulossa. Joo, onko ehtinyt syntyä sellaisia suuria oivalluksia jo, että mikä on jotenkin muuttanut omaa ajattelua tai? No ehkä tuossa just semmoista kokoavaa itsearviointia meidän opintopiirillä tehtiin, niin me laitoin siihen omalta osaltani sen, että semmoisen moninäkökulmaisuuden niin kuin hoksaaminen, että tuo verkosto-osaamisen kurssi oli semmoinen, mikä avasi silmiä siihen, että miten monenlaisten erilaisten toimijoiden kanssa erityisopettaja ja opinto-ohjaaja tekee työtä. Niin se oli semmoinen, mikä ei ehkä meille ammatillisille opettajille näy niin paljon, vaikka tässä samassa tiimissä tehdään, mutta sitä listausta ja sitä verkostoa, kun käyttiin läpi, niin siinä tuli kyllä niin kuin silmät aukesi, että se on kyllä niin kuin tosi hieno ja vaativa osa tavallaan sitä työtä, että sun täytyy hanskata aika monta asiaa siinä. Joo. Miten oivallusten lisäksi varmaan tulee haasteita, niin onko sellaisia ehtinyt tässä matkan varrella jo tulla? No itse asiassa ei oikeastaan, että meillä niin kuin opintojen suorittamisen suhteen ja sitten niin kuin asiasisällön suhteen, niin myös asiat on mennyt tosi niin kuin joutuisasti ja hienosti ja aikataulullisesti aika nappiin, että hienosti on saatu järjestettyä asiat kaiken kaikkiaan. Joo, se on kiva kuulla. Eli tuohon on jo vähän sitten tätä seuraavan kysymyksen asiaa, eli miten toi aikuisena opiskelu noin muuten, että onko ollut hankaluuksia järjestää aikataulujen kanssa tai millaista se on? Tietysti sinulla on ne opeopinnotkin tässä tapahtunut niin kuin työn ohessa varmaankin. Joo, kyllä. Siltä pohjalta oli jo vähän niin kuin tiedossa, että millaista hommaa tämä on. Joo, kyllä. Ja itse asiassa niiltä pohjilta lähdettiinkin sitä aikataulua rakentamaan. Eli meillä silloin ihan pedagogistenkin aikana, niin meillä oli tosi hyvä opintopiiri, missä tehtiin kyllä aika napakka aikataulu. Ja ensimmäisiä ropsia tehdessä, niin esittelin sitä meidän pedagogisten aikataulua ja sanoin, että mitä napakempi aikataulu tehdään. Ja niin kuin semmoinen, että se selkeästi tiedetään, että missä kuussa tehdään mitäkin, niin se toimi kyllä niin kuin ihan superhyvin siinä ja kaikki valmistuttiin siinä aikataulussa ja opintopiirin kanssa päästiin yhteisymmärrykseen siitä, että let's do it ja tehtiin hyvä aikataulu ja se on ehkä ollut avainasemassa, koska mullakin on 2 pientä lasta, 3- ja 5-vuotiaat ja tytöt ja tosiaan ihan päätoimisessa työssä on tässä ja sitten mulla on vielä toiminimi, mitä minä pikkusen tässä silloin tällöin sivussa vielä tein ja sitten tein vielä tiimimestarikoulutusta tuolla tiimiakatemiassa Jyväskylässä, niin sanotaan, että tekemistä riittää, mutta siltikin on jäänyt siihen opiskeluun aikaa, että eikä ole tarvinnut yöunista nipistää, mutta se, että se selkeä semmoinen niin kuin aikataulutus siihen ja tietysti se perheen tuki siihen, niin sehän on tosi tärkeä, että sitten se tukiverkosto antaa sen mahdollisuuden siihen, että äiti on välillä paneuttunut niihin kirjoihin ja kansiin ja tekee niitä tehtäviä tai jää. Minä yleensä käytän hyödykseni sitä, että meidän töiden jälkeen tekemään sitten, että se on, saa rauhassa tehdä ja sitten perhe saa olla sitten rauhassa tuolta kotona. Joo. Se on ehkä ollut avainasemassa. Ja sitten mistä täytyy sanoa kyllä kiitosta, niin siitä näiden opintojen tavallaan aikataulujen järjestämisestä ja webinaarien järjestämisestä. Se on ollut aivan huippu, että ne on pääsääntöisesti ollut työpäivän jälkeen suurimmassa osassa kursseissa. Ja sitten, että ne nuo webinaaripäivät ja lähiopetuspäivät on ollut jo ennakkoon tiedossa, niin sä oot voinut sitten lukkareihin järjestellä jo ne ajat vapaaksi, että ne on niin kuin mahdollistunut sitten. Että ilmeisesti toi Leenan tuossa äsken mainitsema hybridimalli, niin se on sun kohdalla ainakin toiminut tosi hyvin. Todella hyvin, aivan tosi hyvin, että ei ole kyllä mitään kielteistä sanottavaa siitä. Okei. Eipä tässä oikeastaan sitten tämän ihmeempiä tuonne meidän chattiin voi nyt osallistujat kirjoitella kysymyksiä. Ja oikeastaan Niinan osalta nyt Niinaltakin voi toki kysyä, hän varmaan voi tuossa hetken vielä ja vastata chattiin sitten. Ja niin jos sulla niin on, nyt on jotakin terveisiä henkilöille, jotka tuolla meitä nyt kuulee ja kuuntelee ja miettii, että hakisiko, niin mitä sä haluaisit heille sanoa? Kannattaa hakea.
On hyvä koulutus ja varmasti vastaa siihen, mitä lähtee koulutukselta hakemaan. Ja nimenomaan, niin kuin Leenakin sanoi tuossa, että vähän niitä painopistealueita, että jos on jo sitä aikaisempaa osaamista, niin niitä voi ihan tunnustaa sieltä, että sä saat niin kuin opiskella sen, mitä tarvitset. Että itse en hakenut ensimmäistäkään tunnustusta, koska ajattelin, että vaikka aikaisempaa osaamista on, niin haluan käydä nimenomaan kaikki ja katsoa, että mitä uutta ja mitä sieltä kivien ja kantojen alta löytyy, että aina voi oppia jotakin uutta. Että ennakkovalmistelut kun tekee hyvin ja suhtautuu siihen, että nyt vuosi opiskellaan ja ehkä jotakin siitä elämästä jättää sitten vähän vähemmälle, niin se varmasti onnistuu. Hyvä. Kiitos paljon Niina. Kiitoksia. Oli mukava nähdä kasvot ja kuulla ääntä ja kommentteja tästä meidän hommasta täällä. Kiitoksia. Hyvä. Kiitos. Moi moi. Moi moi. Vaihdetaan tässä vielä Katariina nyt sitten tähän, eli nyt vielä vähän aikaa ehtii, tai siis nyt olisi tilaisuus kirjoittaa tuonne chattiin kysymyksiä, jos teillä sellaisia on, liittyen nyt ihan mihin tahansa näistä tässä meidän infossa käydyistä teemoista. Ja käyn, nyt kun vaihdan tässä paikkaa, niin kurkkaan tuonne Facebookin puolelle myöskin vielä, että jos sieltäkin näitä kysymyksiä on vielä meille putkahtanut. Mutta hetki, tässä ollaan vielä linjoilla, eli nyt jos koskaan kannattaa kysyä. Laittanut Kati kiinni mitään. Jep. Eli yksi kysymys näyttää tällä hetkellä olevan, eli voiko amiksen opo hakeutua koulutukseen? Tarkoitatkohan, että voitko hakeutua ammatillisen erityisopettajan koulutukseen vai mitä? Tarkennatko pikkasen tuota kysymystä sinne chattiin? Ja sitten täällä on, että millä pisteellä viime vuonna pääsi erityisopettaja koulutukseen. Jos en ihan väärin muista, niin meille alin pistemäärä taisi olla 9 pistettä. Opokoulutukseen 7,5 ja ERKKA-koulutukseen oli 9 pistettä. Joo, AMIS-opo ERKKA-OP-koulutukseen. Eli jos sulla on korkeakoulututkinto, vähintään 3 vuotta työkokemusta tutkintoa vastaavalta alalta, jos ei ole sosiaali- ja terveysalan ammattikorkeakoulututkinto, se sun taustatutkinto, eli silloin työkokemusvaatimus on 5 vuotta, pedagogiset opinnot tehty ja sulla on vähintään 5 kuukautta päätoimista opetus- tai ohjauskokemusta sieltä ammatilliselta puolelta. Silloin olet hakukelpoinen ammatilliseen erityisopettajan koulutukseen. Leena pyysi tuossa vielä muistuttaa, että on tämmöinen sivusto erityisopettaja.fi. Käykää siellä tutustumassa, eli siellä on hyviä blogikirjoituksia. Leena ja Kaija Peuna-Korpioja, meidän yksi ERKKA-OP-kouluttaja, on kirjoittanut sinne juurikin tarinaa, mitä on hybridiopiskelu ERKKA-OP-koulutuksessa. Oikein mielenkiintoinen teksti oli siellä ilmestynyt aivan näinä viime päivinä. Sitten täällä on opetan perustutkintolaisia ja suoritin joulukuussa erityisopettajaopinnot. Mitä mahdollisuuksia opo-opintoihin? Nyt en pysty tässä tietenkään sanomaan, että sun kannattaa käydä katsomassa ne valintaperusteet, mistä opo-koulutuksessa on mahdollisuus saada hakupisteitä. Ja niin kuin tuossa aikaisemmin jo sanoin, niin vaikka näyttää siltä, että pisteet ei kovin korkeaksi muodostuisi, niin aina kannattaa hakea, jos sulla hakukelpoisuus täyttyy. Eli kun löytää ne valintaperusteet, niin sieltä pystyy hyvin sitten vertailemaan sitä, että onko mulla tällaista kokemusta. Ja sieltä löytyy sitten myöskin liiteohjeistus, että minkälaista liitettä tarvitsee sen asian todentamiseen. Eli jos on esimerkiksi opetuskokemuksesta kysymys, ja jos et ole päätoiminen opettaja ollut, niin silloin pitää sen työtodistuksen olla sellainen, josta selviää sinun työtehtävä, työpaikka ja sitten opetustuntien määrä. Eli jos työ ei ole tai opetustyö ei ole päätoimista, niin 64 tuntia vastaa aina yhtä päätoimista kuukautta. Saako opokoulutuksen
pisteitä nuorisokodilla tehdystä ohjaustyöstä. Eli siellä oli se muu ohjaustyön kokemus, niin sen voi laittaa sinne kyllä. Ja aina virallinen kanta me otetaan näihin siinä vaiheessa, kun olet hakemukselle liittänyt liitteen ja meidän valintaryhmä siihen tutustuu, perehtyy ja he tarvittaessa sitten kysyy aina lisätietoja. Eli nyt kun esitätte näitä kysymyksiä, niin en ole nähnyt teidän hakemusta liitteineen, eli en pysty sanoon, että käy tai ei käy, vaan tosiaan virallinen kanta vasta sitten siinä vaiheessa, kun meidän valintaryhmä niitä hakemuksia käsittelee. Lasketaanko opon työkokemus mihin noista laatikoista? Tarkoitatko, siis mitä ilmeisemmin tarkoitat, Erkka Hausta, eli opokokemusta ei sellaisenaan siellä huomioida, mutta oppilaitoskokemukseen sen voi laittaa. Vaikuttaako pisteisiin se, kuinka paljon on viikkotyötunteja erityisestä tuesta? Eli saako henkilö, jolla on 26 tuntia viikossa erityisopetuksen kokemusta, samat pisteet kuin henkilö, kenellä on 16 viikkotuntia? Molemmat on päätoimisia. Eli kyllä, juuri näin. Eli päätoimisuuden raja on se 16 tuntia meidän haussa. Eli kyllä, molemmat saa saman verran. Saako opokoulutukseen pisteitä kolmannella sektorilla ei-oppilaitoksessa tehdystä opettajan työstä, jossa on ohjannut monenlaisia ryhmiä, vai pitääkö olla virallisesta oppilaitoksesta? Pitää olla virallinen oppilaitos, eli esimerkiksi ammatillisen puolen oppilaitos, niin heillä pitää olla ammatillisen koulutuksen järjestämislupa. Perusopetuksen lukion heillä täytyy myös olla sitten koulutuksen järjestämislupa. Mutta toki kannattaa näitä kokemuksia laittaa sinne hakemukselle ehdolle, mieluummin niin päin, että tarjoaa niitä. Ja sitten tosiaan meidän valintaryhmä ottaa siihen kannan, kun hakemukseen liitteineen perehtyy. Eli mieluummin niin päin, että laittaa niitä sinne ehdolle, kun sitten jälkikäteen harmittelee, että olisikohan kannattanut tämä laittaa tähän pisteytyskohtaan. Näin. Nyt näyttää siltä, että kysymykset alkaa olla tässä. Kiitos paljon teille osallistumisesta, hyviä kysymyksiä ja mukava määrä oli teitä siellä linjoilla, myöskin siellä Facebookin puolella. Eli toivotan kaikille tasapuolisesti onnea hakuun. Kiitos.